Terve! Tämänkertaisen seikkailun aloitammekin hyvin kaukaa Lapista, noin Lappeenrannan seudulta. Minä olen Jomsa, kanavan isäntä, ja tällä kertaa lähdemmekin seuraamaan kanavalla vierailevan tai ehkä enemmänkin jo kanavan tutun Rassavillen seikkailua. Terve! Suuntana on Sallan Naruska ja siellä Rautakuru. Tää Rautakuruhan on siis semmonen paikka, mistä mä ostin osuuden yhdestä valtauksesta, mikä siellä on. Ja nyt olisi tarkoitus tässä tämän ja vielä ensi kesän aikana on siellä siis viime kesänä ne on aloittaneet, ne aikaisemmat omistajat on aloittaneet sitä valtauksen tutkimista ja selvitetään, että minkä verran ja mistä sieltä voisi kultaa olla löytymässä ja että onko siellä potentiaalia niin kaivaa oikeasti vähän isomminkin ja löytää enemmän sitten enemmissä määrin sitten kultaa. Jaha. No niin, täällähän on näköjään sitten kaveri tullut tänne paikan päälle sitten pöpöttelemään kanssa. No, miten menee? Eipähän paljon sitä halunnutkaan näkään jutella tästä nyt. No, jatketaan matkaa. Tää on mulle tulee olemaan tämän vuoden viimeinen reissu, 23 viimeinen kultareissu. Alkaa olemaan kausi niin pitkälle ja syksy tulee, että alkaa paikat kohta jäätymään. Ja nyt on tarkoitus 2 päivää tuon Arton kanssa, mikä on yksi osakkaista, niin Arton kanssa perata sitten sitä meidän jo aloitettua kaivantoa siellä, jatkaa sen tekemistä ja katsoa, että löytyykö sieltä minkä näköistä maata ja minkä näköistä kultaa. Jopas on joutsenia pellolla, voi herra jee miten paljon. Enpäs muista, että milloin se viimeksi nähnyt noin paljon joutsenia yhtä aikaa kyllä, mutta niitä on siellä. Muutama 10. Oi vellikä, lisää näköjään vielä oikeassa. No niin, kai se vissi on merkki, että ollaan pohjoisessa sitten, kun ensimmäinen poro. Tää on oikeastaan toinen. Äsken oli yksi just vajaa kilometri sitten oli tossa tienposkassa, mutta siinähän hän. No niin, hyvä. Menepä sinne puolelle. Se olikin hyvä paikka mennä. Se on moro. Nonni. 860 kilsaa takana ja vihdoin viimein perillä Sallassa. Eiköhän tästä joudu kohta yöpuulle ja sitten huomenna lähdetään katsoa tuonne Rautakuruun, että miltä siellä näyttää. No niin, huomenta vaan. Uusi päivä, uudet kujeet. Lähdettiin Arton kanssa ajelemaan Rautakurulla ja päivästä näyttäisi olevan kelin puolesta tulossa ihan ok, että ehkä tuossa jossakin vaiheessa myöhemmin iltapäivällä saattaa ropsauttaa vettä. Toivottavasti ei, koska aina on mukavampi kuivana kaivaa kultaa. Mutta katsotaanpa, että kun päästään tonne touhuamaan sitten, että mitäs kaikkea sieltä oikein löytyykään. Se, että meillä on mukana tämä Arto paikallisena tässä kultavaltauksessa, niin on kyllä ihan mahdottoman hieno etu. Sieltä saa aina viimeisimmät säätiedot sun muut, vaikka ei itse olisi paikallakaan, ja muutenkin vähän alueen tietoja tulee kivasti sieltä aina kuulopuheiden kautta. Ja tässä nyt pikaisesti tietenkin pojat joutuu ajaa vielä tämän Suoltin erikoiskokeen. No niin, nyt on päästy Rautakurulle ja kaksihan meillä olisi tai siis tämän päivän epistolahan on niinku semmonen, että pitäisi päästä noita koloja tuolta vähän penkomaan ja meillä on tänään semmonen Loutekin ja Hitekin yhdistelmäpäivä. Missä se oli Arto sinulla se kampipumppu, se katsotaanpas tosta. Eli täällä on tämmönen, koitetaan tällä muun muassa tänne polttoainepumppu, niin koitetaan tällä, miten lähtee noista kivenkoloista, saata sieltä tulemaan sitä viimeistä maata pois. Ja sitten se Hitek-puoli, niin pitäähän nyt mettän keskellä imuri olla, niin
haravoidaan mettä puhtaasti roskista imurilla, niin katsotaan, että kuinka puhtaaksi ne on kallionrakoset sillä saadaan. Mutta ihan ekaksi pitää saada montusta vettä pois. Arto virittelee tuossa uppopumpun sitä varten. Ja saadaan tyhjennettyä vähän paikkaa meille ja sitten päästään jatkamaan. Operaatio vehkimielessä käynnissä ja Arto on sillä uppopumpun kanssa tuolla montun pohjalla ja sinne sitä vettä ruikki kanakahalle. Putkeen täyden. Ainakin jonkun verran tuossa mutta imettämään. Ei siinä ihan mahdottomia määriä kuitenkaan ole. Tuo on onneksi aika pieni monttu sitten. No niin, tuossa imuroin tuolta, missä tuo letku on, niin sieltä ensimmäisen pönttölisin tuohon imuriin. Ja kyllä se tosi hyvin niinku puhistaa. Että kyllä ne ottaa kaiken sen hieka ottaa pois niin kuin pitääkin, mutta siinä kun on välillä tuosta peukalon pään kokoista kiveä, niin tuonnehän se imuriletku sitten jääpi jumiin. Eli niin se nyt aiheuttaa aina pikkuhaasteita, mutta helposti taas lähti pois, kun imuri suutinta sen kun vaan ravistelin, niin lähti aina pois. Mutta siinä on vaskoolissa nyt on ensimmäisen imuronin tuotos ja sehän pitäisi vaskata pois ja alkaa katsoa, että oliko siinä mitään. Tämä olikin ensimmäinen kerta, kun minä olin nähnyt tällaista imuria käytettävän. Aika mielenkiintoinen juttu. Lähinnä se, että se toimi. No niin, tuossa vähän laajennettiin monttua tonne keskemmäksi ja sieltä tuli kans kallio vastaan. Siitä tein koevaskaukset siitä maasta mitä tuli. Ja Arto otti kans lisää tosta niinku tännempä missä näkyy tuo imuri itse tossa. Niin Altrokin menee tuohon kallion luokse, niin siitä kans otti vähän sieltä lisää maata, mutta ei oikein löydy. Ja vähän oli tämmönen kysymysmerkkinä oltu ja meinattiin seuraava sotasuunnitelma tästä tehdä, että tehdään radikaali muutossuunnitelmaa ja noustaan tänne ylemmäs. Ja tekaistaan tänne ylemmäs jonnekin monttu. Ei vielä tiedä, että minne, mutta jonnekin. Ja katsotaan, josko täältä sitten löytyisi kultaa. Jännä nähdä. Tai tässä matkalla sitten löytyy tommonen kivikeko, missä on ämpäri sisältä. Liekkahan tää on joku vanhojen mainareiden kellari, niin katsotaanpa mitä sieltä löytyy. Ei ollut mitään. Tyhjä oli. Tyhjä arpa tällä kertaa. No niin. Tänne tultiin tämmösen ylläri kivikkoon, niin kun täällä näitä kiviä ei piisaisi missään. Niin tää tämmössä. Kaivettiin yllättäen tämmönen kivikko. Kaivettiin tuolta, otettiin muutama kivi pois ja kaivetaan tuonne. Ja sitten vähän hiekkaa ja yksi vaskoille nyt on otettu ja me lähden vaskaamaan sen ja katsotaan, että olisiko siinä mitään. Rautaa oli enämpi, mutta ei kultaa. No niin, on tässä vähän kelkottu näitä kiviä pois. Isompaa ja pienempää ja tosiaan tuommoinen yksi kohtuu iso järkäle tuossa, mikä pitäisi yrittää saada pois täältä. Aina kun tällaisia isoja kiviä tai pohjakallion lohkareita lähdetään siirtelemään, silloin etsitään kultahippuja, ei kaiveta kultaa. No niin, kivi saatiin kelkottua pois paikalta ja Arto tuolla raaputteli vähän löytyi tommonen kivien koloja. Tuolta raaputteli ja vaskailtiin. Montakohan ämpärissä me vaskailtiin kaikkia? Olisiko ollut vajaa 30 ämpärissä varmaan kaikki? Joo. 3. Vajaat pannut päälle. Niin mutta ei oikein tulosta tullut. Mitä mieltä Arto on paikasta? Ei oli vähän niinku pettymys, kun oli vähän isommat toiveet tähän. Tällä kertaa ei saalista, mutta niin tällaista kullankaivua on. Varsinkin Rautakurulla. Paikkaa yllätyksiä täynnä, mutta hei, jos
tämmöiset hommat, kullankaivuhommat kiinnostaa, niin käys peukuttamassa videota. Laita tosta alhaalta kanava tilaukseen. Se on moro!